Heini ja Maju täällä taas jatketaan tällä lintuteemalla, eli kuvassa näkyy nyt sitten tapestryillä koristeltuja ihania birdie-lintuja. Ja nämä on tehty tällä samalla Sisiksin-stanssilla, mistä meillä on aikaisempiakin videoita olemassa. Ja Maiju näyttää nyt meille sitten ihan demon tässä, että millä tavalla lähdetään tätä lintua koristelemaan, eli olepas hyvä. Joo, eli tässä jo kokeiltiin vähän niin kuin useampaa leimäsisettiä ja todettiin, että tämmöisellä niin kuin pieni kukkasella ja pieni kuvioisella niin tulee kauniimpia. Eli mä leimaan sinne tänne muutaman kukkasen. Ja painat kans just silleen, niin kuin monesti on puhuttu, että 2-3 kertaa ennen ottaa lisää mustetta, eikö niin? Että musta tuntuu, että tossa on ihan ok. Ja sitten mä otan tämän tämmöisen pienen lehden, mutta ihan tämän voi siis oikeasti käyttää. Niin katsoa, mitä settejä siellä kotona oli, niin tästä se lähtee. Ihan niin kuin siihen varmasti käy semmoista, mitä onkin. Ja kannattaa koittaa just niin erilaisia. Että sitten saattaa yllättyä sitä lopputuloksesta. Se kirsikan kukkakin, siinä on aika pieni. Joo, se toimii kanssa, mutta kokeilee niitä settejä, mitä sieltä kotota löytyy. Ja tää on niin jännä, että tässä vaiheessa vielä niin tuntuu, että tuleeko tästä mitään ja näin, niin voi aina vähän katsella, että mihinkä se kaipaa niitä lehtejä. Nyt siis nythän se on vielä mun mielestä niin aika mitään sanomattoman näköinen, mutta siinä mä otan tämän blending toolin ja sitten reilusti vaan mustetta. Mustetta tänne inkataan tänne. Se kyllä tuo sen sitten sitä taustastakin paremmin näkemään. Joo. Sitten tässä oli jännä, kun mä just kokeilin, että mä kokeilin sinisävyisenä ja vihreäsävyisenä. Niin eli tässä niin on ihan samat sävyt niin kuin kukkasissa ja näin. Ja mutta sitten kun mä inkkasin ton reunan, niin ne on ihan niin kuin. Joo. Eli sitten sit sinne voi. Tänne reunoille sitten niin kuin voi laittaa Kimolle liimaa, niin tietysti tätä Stardustia, mitä. No ainakin mä tykätään. Joo, niin se kimaltaa tosi kauniisti. Saanko kysyä, näytetäänkö vielä toi Love-setti, mistä se on, jos joku haluaa? Joo, eli nyt niin kuin käytin tätä settiä. Okay. Mutta ihan mikä vaan käy. Mutta sitten toi Heini tuossa äsken idea, kun mä olin leimannut, tekstileimasin vaan yhteen paperiin ja sitten mä siitä samasta leikkasin tämän kukkasen, niin Heini sanoi, että kokeillaanpas, kun siellä on sitä tekstiä jo valmiina, että miltä niin tuli kyllä tosi kaunis. Että, eli ja sitten mulla oli tämmöinen tekstileimasin, mutta siihen käy ihan mikä vaan, mutta näin, niin tästä tuli kyllä niin tosi kaunis. Ja näyttääkö vielä tuo valmis kortti? Joo, ja sitten tehtiin yksi tämmöinen ihan yksinkertainen simppeli. Maijun simppeli kortti. Eli tässä on Beyond Designin paperi taustalla, että siinä ei niinku kauheasti ei vaadi sitten. Onko 3D-tarroja tuossa, kun näkyy toi? Joo, että mä laitoin vähän tuollaisella 2-millisellä. Mainiota. Joo, että silleen, että se tulee vähän ulos siitä. Selvä, kiitoksia. Kiitos.